meillä tietysti monenlaista viestintää siinäkin hankkeessa tehdään. Ja nyt ihan uusimpana, itse asiassa ihan eilen illalla valmistui tuo meidän uusin video tämmöisestä maaseutuluonnon monimuotoisuudesta. Ja meillä on ympäristöviisas viljelijähankkeen kanavalla paljon muutakin hyvää tietoa, miten ympäristöviisaasti viljellään. Ja katsellaanpas tähän ensin, ennen kuin päästään Riinan ääneen, niin tämä meidän uusin video. Toivottavasti se ei pätki. Luonnon monimuotoisuus vähenee huolestuttavasti. Viljelijät ovat omalta osaltaan tarttuneet jo toimeen säilyttääkseen maaseutuluonnon monimuotoisuutta. Monimuotoisuutta voi edistää useilla eri tavoilla. Meillä tämä kiinnostus tähän jokivarsien hoitamiseen lähti siitä, kun ProAgrian puolesta Taimi Mahosen-aho kävi esittelemässä, että tämmöistä tukea on mahdollisuus saada. Ja tämä on niin kuin perinteisesti perinnebiotooppialueita. Meillä lampaat hoitaa tätä laidunta tässä. Perinnebiotoopit, eli kedot, niityt, hakamaat ja metsä sekä rantalaitumet, ovat perinteisen karjatalouden muovaamia, yleensä runsaslajisia elinympäristöjä. Perinnebiotooppien perinteinen hoito on pääasiassa ollut niittoa, laidunnusta, puuston harventamista tai kulotusta. Maatalouden tehostuessa monista vanhoista menetelmistä on luovuttu, ja perinnebiotooppien useimpien luontotyyppien pinta-ala on vähentynyt yli 90% viimeisen 50 vuoden aikana. Ne ovat kaikki nykyisin uhanalaisia. No, nuoriso me pidetään tässä ihan just sen takia, että tässä on monimuotoista maastoa. Ja tämä oli aivan läppeensä umpeen kasvanut tämmöinen metsikkö, missä kasvopajua ja kaikkia muuta mahdollista. Nyt tämä näyttää siltä, että tämä heinittyy kovastikin täältä koivuja alta. Tämä on tosi mukavan näköistä. Tarollisia kannustamia tässä on hoitokorvaus, joka saadaan sitten, että hoidetaan tätä perinnebiotooppia. Hoidon tavoitteena on ylläpitää hakamaille tyypillistä niittylaikkujen uudelmien. Eläimet on tutkineet. Maisema- ja riistapellot lisäävät maiseman ja luonnon monimuotoisuutta. Kesällä maisemapellon kukat toimivat pölyttäjille ravintona. Ja riistapellot tarjoavat suojaa sekä ravintoa riistaeläimille. Paksujuuriset kasvit myös parantavat maan rakennetta. Tässä maiseman pellossa on niitä pörjäisiä. Mehiläisten lisäksi tässä on silloin kun tuo hunajakukka on tuossa vallannut tuon kasvun, kun tämä aurinkokukka ei lähde niin nopeasti kasvaa, niin siinä on kimalaisia tuhansia ja sitten perhosiahan siinä pyörii. Kaksitaso-uomat ovat tärkeä osa luonnonmukaista peruskuivatusratkaisua, jolla pystytään lisäämään maatalousympäristön monimuotoisuutta, hillitsemään tulvia ja parantamaan veden laatua. On tärkeää, että tulvatasanteita hoidetaan suunnitelmallisesti, esimerkiksi poistamalla kasvillisuutta tarpeen mukaan. Maatalous-uomien uoman monimuotoisuus tarkoittaa sitä, että siellä on monimuotoinen lajisto ihan uomassa ja rantavyöhykkeellä. Lajisto on monimuotoista pohjaeläinlajiston osalta, mutta myöskin kalojen osalta. Luonnonmukaisesti mutkitteleva tulvatasanteellinen uoma, jossa on sopivasti monipuolista kasvillisuutta ja eliöstöä, niin se on myös maisemallisesti miellyttävä elementti. Jokaisella, myös sinulla viljelijänä, on mahdollisuus vaikuttaa luonnon monimuotoisuuteen. Myös pienillä teoilla on vaikutusta. Valitse tilallesi sopiva ratkaisu ja vie se käytäntöön jo tänään. No niin, siinäpä meidän ihan uunituore video ja mä päästän Riinan tästä nyt heti ääneen. Haluatko jakaa itse sen esityksen vai jaanko täältä? Mikki oli pois päältä, niin eihän se mihinkään kuulu. Mäpä täältä voi jakaa kyllä. Oman esityksen tuosta pikaaseen. Noin. Karmaan näkyisin. Kyllä.
Jep. Joo, tosi hienoa oli päästä tuo video nyt ensi esittämään tälle porukalla. Ja tosiaan pistin sen linkinkin tuonne sitten chatin puolelle, että voitte siihen palatakin sitten halutessanne. Ja toki videoa saa pistää jakoon. Tosi mahtavaa, että saatiin siihen viljelijöitä meille videolle kertomaan siitä hyvästä työstä, mitä sitä luonnon monimuotoisuuden eteen tehdään. Tehdään jo tällä hetkellä tosi paljon. Ja tosiaan ihan muutamalla sanalla meidän ympäristöviisas viljelijähankkeesta. Ollaan tosiaan 3-vuotinen hanke ja 2 vuotta ollaan tässä touhuttu ja vuosi on vielä jäljellä. Koko maakunnan alueella touhuillaan ja meillä on sitten Lukea, Syke ja Oulu ammattikorkea tässä matkassa ja maaseuturahastostahan me ollaan rahat saatu. Mutta se, että miksi tämmöinen hanke nyt on ylipäätänsä pistetty pystyyn, niin ihan näistä ruoantuotannon ympäristövaikutuksista, mitkä tällä hetkellä paljon kiinnostaa, niin sehän sinne taustalla on ja halutaan just nostaa esiin sitä hyvää työtä, mitä jo tiloilla tehdään tänä päivänä, mutta toisaalta etsiä sitten myöskin niitä uusiakin ratkaisuja, että tietään, että ilmastonmuutos meitä haastaa ja moni muukin asia tällä hetkellä, ei pelkästään ilmastoasiat, niin myöskin sitä sitten tosiaan tässä ratkoa ja ihan näihin keskeisiin haasteisiin sitten etsiä ratkaisuja, semmoisia käytännön keinoja sitten, mitä tilatasolla voitaisiin tehdä ja myöskin yhteistyötä sitten kehittää, eli sekä viljelijöiden välistä yhteistyötä, mutta myöskin sitten tutkijoiden ja viljelijöiden välistä yhteistyötä on hyvä viedä eteenpäin ja sitä on pystytty laajalla rintamalla tässä nyt sitten 2 vuoden aikana kyllä tekemäänkin. Ja oikeastaan sitten hypin tästä vähän eteenpäin siihen, että mitkä meillä nyt on tässä ollut viestintäkanavina, eli tuo video oli yksi esimerkki siitä, mutta että kannattaa seikkailla tuonne meidän hankkeen sivuille ja käydä sieltä kuuntelemaan vaikkapa podcasteja, joita ollaan aika paljon tehty ja itse asiassa tällä viikolla tulee taas uusi jakso, niin siellä on hyviä juttuja blogikirjoituksissa myös ja tosiaan sitten tämä kytkeytyy tämä video ja tähän päivän teemaan oikeastaan sitä kautta, että nyt ollaan tänä vuonna pohdiskeltu hankkeen asiantuntijoiden ja toimijoiden kesken viljelijöiden kanssa näitä lumoasioita ja nimenomaan sitä, että mitä ne on jo ne keinot tällä hetkellä käytössä, josta tietenkin rantalaidunnus on yksi merkittävä asia meidän alueella, mutta että miten sitten myöskin niitä pystyttäisiin niitä käytäntöjä sitten vielä kehittämään, niin siinä mielellään ollaan matkassa keskustelemassa ja asioita viemässä taas eteenpäin. Mutta mäpä en tämän pitempään jatka, niin päästään itse asiaan. Kiitos. Joo, kiitoksia. Meillä on tosiaan tässä iltapäivän aikana on tarkoitus käydä vähän noilla rantalaitumilla vierailemassakin. Ja meillä on tässä viljelijäpuheenvuoroja. Ensin on Pietilän Marko tästä Limingasta ja sitten Kurikan Marko Siikajoelta, tämmöinen Marko Voittonen puheenvuoro. Ja me käydään ensin katsomassa vielä yksi video ennen kuin päästetään Markot ääneen. On tuossa meidän rantalaidun hankkeessa on käyty kuvaamassa silloin kesäkuussa vähän niitä laitumelle laskutunnelmia, niin palataan vähän siihen hetkeen, että miten siellä Niemelän tilalla ne eläimet oikein sinne laitumelle saatiin ja minkälaisia ajatuksia silloin oli. Ja sitten Markohan meille kertoi, että minkälainen se kesä olikaan. Mutta laitetaanpa pyörimään ja toivottavasti tämäkin näkyy. Siirtoa aloitetaan joitakin päiviä aikaisemmin. Tietenkin on luettu korvamerkkejä jo pitkin kevättä, että joilla on puutteita, niin ne tilataan ja tehdään käsittelykarsinoita ja lastausrännit rakennetaan ja osittain lajitellaan elukoitakin, että jos on semmoisia tosiaan, mikä jää kotiin, niin ne otetaan pois jo valmiiksi tuolta porukasta. Ja kyllähän tämä on semmoista tilojen välistä yhteistyötä ja talakoita, että Kaikki kynnelle kykenevät tai semmoiset, jotka tätä touhua ohkarasta, tähän ei kannata niin äkkinäisiä paljon ottaa. Että kokeneita eläinten käsittelijöitä ja jotka on eläinten kanssa touhunut, niin semmoisella porukalla se onnistuu kohtuu hyvin. Että samoin sitten on käyty keskustelua näistä linnunpesinnöistä, että millä mallilla ja missä päin ne on, että suojellaan niitä hautavia lintuja ja pesiä, että
niin eivät jää jalakoihin. Eihän ne muuten ole ongelma, mutta tuossa vaiheessa, kun löysätään tuota tarhasta, niin siis silloin niitä ei kärsi olla siinä lähellä, että se tuo laumako lähtee ryntäämään, niin siinä vaiheessa se polokee. Sitten kun ne rauhassa kulkee, niin sitten ei ole enää mitään ongelmaa. Ei ne siihen pesälle nuo lehmät mene. Ja lintu kun hyppää pesältä suojelemaan, niin lehmä väistää sitä. Eikä tämä on parempaa ollut. Kyllä täällä istuisi vaikka kuinka kauan ja katselisi näitä tyytyväisenä syö ja kulkee. Seuraava näiden puuhia. Ja varsinkin tällä kun tuulee vähän, että ei ole syöpäläisiä. Tämähän se on niin kuin naudan luontainen laakuperäinen muoto tänne savailtaan. Ja ei olla millään pikkulentillä, vaan on tilaa sitten ihan liikkua vapaasti. Ruokaa on ja vettä ja toki ravinto köyhempää tämä luonnonheinä, että täällä ei semmoisia huippukasvuja saada aikaan, mutta vapauttaa työtunteja tuolta tilakeskukselta. Maisemallinen puoli on tässä aika se näkyvin osa ja sitten toki ne ravinteiden huuhtoutuminen tuonne mereen, että ainoathan tässä rantalajunnuksessa, mistä puhutaan negatiivisena, niin on periaatteessa tuo, että kun ne sontaa tänne jättävät, mutta kyllähän ne lihoosa kantaa kuitenkin täältä sitä typpiä ja fosforia heidän mukana, minkä ne syö, niin pois. Että enemmän ne lihossaan viekö ne tänne jättää sonnan muovossa. Ja kyllä sitä nyt aika paljon on eliöstölle ja linnulle hyötyä, että sitä on karjanlantaa täällä. Silloin täällä on kaikennäköistä ötökkääkin ja on linnuille ja muille syötävää sitten ihan eri malli. Joo, kova kuhina siellä lintuja ja muita lajeja näkyy. Mutta mäpäs tästä rupean jakamaan, Marko, sitä sun esitystä, niin voit ottaa sieltä Limingan suunnalta puheenvuoroa, että miten se sitten kausi siitä jatkuu. Kiitoksia ja näytetään nyt naamaakin tässä vähäsen, niin tuota osittainhan nuo on, mitä mä nyt tähän keräilin, niin samoja asioita, mitä tuossa vähän jo tulikin, mutta jos vähän katellaan viime kesä, että minkälainen se oli, niin laitan vaan seuraava, eli toisen nyt on tuo meidän tilan osalta Vähän koottuna, että mitä se on, 300 hehtaaria, noin 300 nautaa oli viime kesänä laitumella, että siinä on pari sataa aikaista ja satakunta vasikkaa. Neljällä lohkolla lajunnetaan, kierretään noin 1,5 kertaa ne lohkot läpi, ja riippuen tietenkin kesästä vähän sen ja näin poispäin. Aitalinjoja on se noin 15 kilometriä, joista 11 pysyvää ja noin 4 kilometriä, eli nuo johteet tuonne mereen, mikä tuossa näkyy tuossa kuvassa, niin ne kerätään joka syksy pois, koska jäät särkee ne aijat muuten talven aikana, niin vähemmillä tappiolla päästään ja työllä, kun kerätään tolopat ja langat sieltä syksyllä aina ylös. Se, tälläkin kun on niin alaa vaan, se tuo merivesi vaihtelee kovasti, niin ne on jäät tuhua kyllä nuo lähellä vesirajaa olevat aijat. Jos tuota karttaa katsotaan, niin pahimmillaan nuo ykkös- ja kakkoslohko on ainoat, mitkä ei ole veden alla. Että muut saattaa käydä välillä veden allakin. Ja otetaan seuraava. Se on sitten pari diaa on kuvia tuosta, mitä meillä tehdään nuo aijat, eli nykyään on siirrytty siihen, että tehdään ihan mönkijöillä, ennen tehtiin myös traktoreilla, mutta jättää niin paljon pahemmat jäljet tuonne rantaan ja kohtuun nätisti tällä tyylillä saadaan aijat veettyä ja
Meillä käytetään Legolalla ainoastaan näitä haitensille jenkkiaitoja, että ne kestää huomattavasti paremmin, mitä nämä ohuella langalla tehyt, että just isän noomeri, V-vaihtelut ja muut, niin ei tarvi muuta kuin puhistaa sitten noita lankoja, aina kun vesi on käynyt yllällä. Aja seuraava. Ja keväällähän, no yleensäkinhän siellä on aika märkää ja tänä keväänähän se kävi sen vesi kävi yllällä ja sitten ja sitä satoikin aika paljon, niin sen kyllä sitten huomaa tuolla rannassa, kun siellä on vielä tietenkin se on sekö vettä sattaa, niin silloin ne sullaa, routa häippyy tuolta alta, mutta käyhän ne aika pehemiä näki sitten. Seuraava. Niin tässä on vielä just siitä, että jos on oikein märkää, niin sitä joudutaan katsoa sitten joka kevät sitä, milloin eläimet sinne siirretään, että turhaapa ne sinne menee, jos se on ihan sitä vessä seisomista, niin sen mukaan joudutaan aina vähän pelaamaan sen laitumelle laskun ajankohan kohtaa ja samoin sen syöminen, että onko siellä ruokaa sitten tarpeeksi tehemille. Ja 6.6. siirrettiin nyt tänä keväänä eläimet tuonne rantaan ja meilläkin pesi tuossa laajualueella aika paljon lintuja, tuo mustapyrstökuiri siinä nyt on semmoisen erityisen tarkkailun alla, että käydään sitä keskustelua, että millä mallilla ne pesinnät on ja missä päin pesiä on, että milloin pystytään löysää eläimet sinne. Seuraava. Joo, ja tänä keväänä oli sitten tuolla 15. päivä rupesi nousemaan tuo merivesi ja se kävi 1.10 ylhäällä. Ja tuossa on kuvia tuolta ensimmäiseltä lajunlohkolta, että siellä ei montaa heinätupsua enää näkynyt ja se nousi muutamassa tunnissa, että sitä joudutaan seurailleen pitkin kesää, että mitkä on ennusteet tuossa meriveessä. Ja aikaisethan nyt pärjää äkkiä sen vuorokaudenkin tuolla veessä, mutta nuo pikkuset vasikat, niin niillehän se äkkiä koituu kohtaloksi sitten. Niin joudutaan tekemään semmoisia pikaisiakin liikkuja ja nyt tekin poikettiin sitten hetkellisesti lajunjärjestyksestä, että saatiin eläimet semmoiselle lohkolle, missä on kuivaa makkuupaikkaa ja myös syömistä. Se tuo vesi tulee kyllä nopeasti, mutta sitten se häipyy tuolta aika hitaasti, että siinä on aina joku vuorokausi menee ennen kuin se kuivuu nuo pohjat. Että ja jos ne on oikein tuommoisia märkkiä, niin kyllähän se sitten syöpyykin nuo heinikot, kun lauma kulkee siellä. Tämä on melkein joka keväinen episodi jossain vaiheessa, että joudutaan vähän ennakoimaan ja muuttamaan, käyttämään eläimet jollakin toisella rantalajun lohkolla, että saavat kuivaa makkualusta. Seuraava. No joo, sitten mennään tähän meidän, mikä oli viime kesänä ja en tiedä, onko se tulevaisuuttakin sitten, että lämmintä on tarpeeksi pitkästi, niin tuli ensimmäinen semmoinen viime kesänä lämpöhalavauspotilas tuolla rantalaitumessa, niin sitä sitten elvytettiin, että sille tuottiin keinotekoista parijuoa ja märkää vilttiä päälle ja lähden siitä sitten toipui aika äkkiäkin, että vietiin kontilla vettä ja viilennettiin ja viljää vilttiä päälle, niin rupesi tilanne helpottaa. Ja yleensä meilläkin niin eläimet juo noista luonnonvesilähteistä, että niille ei taho tämä meidänkään raanavesi kesäaikana kelevata. En tiedä, onko se sitten laudan suuhun pahemman makusta, mitä tuo luonnonvesi, mutta nyt kesällä, kun rupesi sitten tuo helteen johosta, niin kuivasi kaikki nuo
altaat, missä luonnon vettä oli, että sitä ei ollut kuin meressä ja joissa, niin matkat alakolleista niin pitkiä juomaan, niin sitten viikonpäivät ajettiin lisää vettä ja se kyllä sitten kelepaski, että kuitenkin tuonne vesirajaa jonkun verran matkaa, niin ei tarvinnut eläinten sen takia sitten mennä sinne juomaan, että kuitenkin nämä makuupaikat on täällä ylempänä missä on vähemmän heinää ja mikä ensimmäisenä syö siljäksi, niin siinä tuuli käy ja jos syöpäläisiä, niin mielellään sitten asustaa näillä paikoilla. Niin. Ajettiin viikon verran tosiaan, niin sitten lisää vettä. Ja sitten tilanne sitä vähän helpotti, että ilmat normalisoitui ja vähän satoakin, niin sittenpä se ei taas se rannavesi kelepaakaan. Seuraavaan. Joo, ja sillä oli poikkeuksellinen kesä. Tietenkin meillä joka kesäkin jonkun verran lehmiä poikkii tuonne rannalle, mutta tänä vuonna siellä oli sitten tai edelliskesänä ollut semmoinen simmentalsonni, joka rupesi periyttämään normaalia suurempaa syntymäkokua, niin jouduttiin valvomaan vähän tarkemmin laumaa ja sillä käyttiin sitten 4-5 kertaa parhaina päivinä kierroksella ja tarkkailla, että onko poikivia ja jonkunhan verran niitä poikisti tuonne rantaan ja vähän jouduttiin auttaankin. Ja täytyy myöntää, että joku tappiokin tuli, mutta että sehän kuuluu tietenkin pelin luonteeseen, että paremmin lehmät poikii kuitenkin tuolla laitumessa, mitä navetalla, että liikettä on sen verran enemmän tuolla laitumessa ollessa, niin vasikakki syntyy helpommin. Ja normaalisti meillä käydään se kertavuorokauteen tuolla kiertämässä aijat ja lauma katsomassa läpi, että onko kaikki ok. Mennään seuraava. Joo, ja sittenhän niistä helteistä oli semmoinen vaikutus, että tavallaan kaikki nuo heinät kypsy ja kasvo kerralla, että siinä on sitten semmoinen negatiivinen puoli, että ne tahtoo luonnonheinät ruveta tietoa ja olloa sitten vanahenemaan ja kuivumaan, pystyy valmistautumaan syksyyn, niin silloinhan sitä tahtoo niille viimeisille lohkoille tai osalle lohkoista jää sitä kuivaa tikkua pystyä, että yritin kerkkiä täyskasvuiseksi, niin ennen sitä onttua vartta taho syö, niin sitä semmoista harvaa tikkua on sitten pystyssä siellä, mutta tälle kesälle ei sitten lähdetty niittämättä, kun ne on niin harvoja. Ja lajennus lopetettiin syyskuun alkupuolella, että luonnonheinät vetäyty juureen ja kellastu kerrasta, niin kyllä ne tahtoo lehmät ilmoittaa sitten, että nyt täällä on syöminen loppu. Että se huuto on sen verran kovaa, kun sinne menee, niin kyllä ne sitten siirretään peltolaitumen puolelle. Seuraava. Se on sitten näitä kuvia, kun tytöt on ottamassa aurinkoa ja tuolla vesirajassa tuuli käy hyvin, niin siellä ei ole sitä syöpäläisongelmaa niin pahasti ja tuulen vire käy ja juomistakin on. Mennään seuraa. Joo, mutta kaiken kaikkiaan kesä oli muuten hyvinkin suotuisa eläimille, että varmaan aika oli lyhyt, eikä sitä niitä paljon ollut, että se kuivuus vei noita syöpäläisiä aika paljon ja helle, että sen suhteen ja kohtuu kuivaa oli sitten kesä, kun se sille alkoi, niin pohjat kantoi hyvin ja eläinten oli kohtuu helppo kulukia. Jonkun verran sen näkyy tosiaan tuolla vasikoissa ja lehmissä se kuiva jakso, että ei niin hyvin maitua riittänyt, että näytti, että ne pikkusen niin kärsii vasikat siitä, mutta se oli ihan hetkellinen, että helteet helpotti, niin lehmätkin rupesi lypsää ihan eri lailla taas.
Sittenhän elokuussa meillä pikkusen oli noista pedoista ongelmaa tällä perällä, ja ne tuossa naapurin lammaslaitumessa kävikin tuhoja tekemässä, ja sen jälkeen meilläkin lisättiin valvontakäyntejä, että pelko oli kuitenkin, että ne saattaa tulla tuohon nautalaumaankin, koska ne vieressä kävi lampaita jahtaamassa, niin toki onhan se tuo nautalauma isompi mitä lampaat, että ja ehkä erilainen nauta puolustaa omaa jälkikasvua, mitä lammas kykenee, niin että työllisti kuitenkin, että siellä kulettiin sitten hämärällä aamulla ja illalla ja päivällä joku reissu, että saatiin sinne vähän sitä liikettä ja ihmisen hajua ja tämmöistä, että sitten tuossa Liminganlahden toisella puolella on sitten syksyllä sudet teki jonkun verran tuhoja kahdessakin eri emolehmä laitumessa, mutta meille ei onneksi tullut vahinkoa nyt. Seuraava. Tässä tämmöinen tunnelmallinen loppukuva. Tämä enempää. En tiedä, menikö yliajalle vai jäikö lyhyeksi, mutta kiitoksia. Hyvä aika oli. Joo, Markollahan tosiaan laiduntaa siellä Liminganlahden luontokeskuksen läheisyydessä. Täällä on paljon myös tuolta muualta päin Suomia ihmisiä, niin siellä pääsee ihan livenä näkemään sitten, jos kesällä vierailetta luontokeskuksella. Voitaisiin tehdä niin, että otetaan vielä Kurikan Markon terveiset laidun kaudelta ja sitten voitaisiin ihan muutamalle kysymykselle, kyllä on tilaa, niin olepa hyvä Marko sieltä lammastilan näkökulmasta. No, täällä Kurikan Marko täältä Siikajoen Karin kannasta. Kuuluuko se sinne? Kyllä kuuluu oikein hyvin. Meillä ei mitään kuvia ole sinne nyt, mutta laidunnus aloitettiin tuossa toukokuun 25. päivä, vietiin lampaat tuonne rantaan. Ja se on tuo laidun alue semmoinen 30 hehtaaria pikkusen päälle tuossa varessa eikä kuppeessa. Siinä on se uimarantahan, siinä on kans siinä varessäikässä ja se tietenkin tuottaa pikkusen haasteita siinä ihmisten kanssa. Siihen pitää tehdä aittaa melko pitkästi aina sen merreen siinä varessäikän puolella ja kun se merivesi tosiaan käy täälläkin miinuksella ja lussalla paljon, että tahtovat niitä koiriakin käyttää välillä siinä lammaslaitumessa sitten. Että siinä on ollut pikkusen ongelmia, mutta ei tänä vuonna, ei niin paljon kuin edellisenä vuonna. Niin. Me vietiin silloin 25. päivä toukokuuta 140 uuhta tuolle alueelle ja se ihan hyvin meni kesä siinä, jotenkin ne veen nousut ja laskut siinä on aina ongelma. Ja mutta siinä on kuitenkin niin ylevää aluettakin, että ne pääsee lampaat sinne niin kuin hakaamaalle, että ojien ylityksiä on tehty isot sillat, että pääsevät aina sitten kotitarhaankin tuohon. Pääsee tuohon mun serkkupojan tykö siihen. Siinä on semmoinen aitaus, missä ne käyvät yöpymässä monesti ja siinä on juottopaikat ja kaikki. Nämä ei juo merivettä oikein mielellään, nämä lampaat ainakaan meillä.
kovat helteet tänne oli tässäkin silloin heinäkuussa. Ja, lampaat viihtyi paremmin siellä uimarannan puolella siinä. Auringonottajat oli aivan toisella puolella ja lampaat oli toisella puolella. Kovasti ne yritti vilivotella siellä lähempänä vesirajaa. Että. Siinä sitä näkyykin sitä karttaa siinä. Tässä on tosi kovasti noussut tässä tämä maa tässä meidän laidualueella ainakin, että se tuo varessa eikä satama tavallaan tekee semmoisen niemen tuohon, niin se kuljettaa hiekkaa siihen aika kovaa vauhtia. Maa nousee siinä varmaan vielä nopeammasti kuin mitä monessa muussa paikassa. Mutta tosiaan aittaa pitänyt ruveta tekemään tuonne mereen, niin alussa se oli varmaan vain 100 metriä, mutta nyt se varmaan jo rupii olla 300-400 metriä, mikä puretaan pois syksyisin, mikä tuolla sataman puolella. Sitten tällä turpeenperän puolella, niin se siellä ei ihan niin valtavan pitkästi tarvitse sitä aittaa kuitenkaan. Se on jotakin 100 metriä suurin piirtein sinne. Aluehan on vanha lehmälaidu ollut joskus, mitä mä sanoisin, ainakin 60-luvulla on ollut silloin. Ja sitä aikaisemminkin, 70-luvulla se on loppunut sitten ja se ruvettiin raivaamaan silloin 90 ensimmäiselle lampaille lammaslaitumeksi sitten ja siitä asti on ollut lampaita siinä. Mitäs siinä sitten muuta olisi, että tuolla on se yksi haasteellinen mettäoja, mikä on kaivettu tuohon, onko se 2010 suurin piirtein tältä lähelle Varessäkän tietä laskee tuohon, sitä ei saa kaivaa mereen asti ojaa, niin se on pikkusen ruvennut soistuttamaan aluetta sitten tuossa, kun se jää se vesi siihen seisomaan siihen alueelle. Niin siinä olisi pikkusen semmoista, että se voitaisiin kääntää tuolla mettässä tuonne meidän veto-ojaan. Sitten se voisi alue varmaan parantua paljonkin siitä. Ei se tosin mikään kauhean laaja alue on, mutta varmaan hehtaarialue on kyseessä. Joo. Tosiaan niin tässä ihmiset käy paljon katsomassa näitä lampaita tuosta Varessäikästä ja siinä toisilla on ollut vähän ongelmia, että ne syöttävät sitten kanssa sitten niitä sataman tien laijassa ja sitten niitä pitää käydä välillä aina vähän sanomassa, ettei saisi syöttää niitä. Tänä vuonna oli tästä petoja, ei niin paljon tässä ole ollut susia, mutta meille tuli sitten tämmöinen uusi ongelma kuin kultasakaali. Se useamman kerran nähtiin tässä meidän laitumessa ja eihän me ilman tuhoja tietenkään pääse säästytty sitten loppujen lopuksi. Yhdeltä oli puhdettu kaulaa. Jouduttiin lopettaa tässä sitten vähän myöhemmin. Se repestiin pahasti tulehtumaan. Ja tänä vuonna ei tarvinnut lampaita hakea rannasta, kun ne tuli itse sitten. Se rupesi tekemään hyökkäyksiä siinä useamman kerran, että ei saatu enää piettyä tuolla rannassa.
siinä syyskuun vaihteessa tuli viimeiset sieltä omiin nokkeni sitten kotiin. Että sitten tästä tilakeskuksesta jo tästä meiltä niin vajaa, olisiko tämän 500-600 metriä, mistä tuota, kuulee toisten lampaiden äänet, niin tulee sitten kotiin ja sitten näköjään sitten tämmöisessä tapauksessa. Että se näköjään on jäänyt pyörimään se kultasakaali sitten tähän. Nyt vaikka lampaat onkin jo sisällä, mutta jäljistä päätellen se on tässä vieläkin. Joo. Helteet oli kyllä tosi kovat lampaille tässä, että aikaiset kyllä pärjäs hyvin, mutta karitsa oli se otti lujille, että kasvussa näkyy. Varmaan kuukausi jollain jäljessä teuras ainoista, että pikkuhiljaa kurovat kiinni. Rannassa onneksi riitti syötävää meren kosteuden takia tietenkin, että vaikka oli ne ennätys helteekin. Minäpä nyt enää tässä aikaa varmaan olisi vielä jäljellä, mutta tämä oli tämän kooste viime kesältä. Joo, kiitoksia kovasti. Herääkö kysymyksiä? Ja onko tuosta esimerkiksi tuosta kultasakaalista kokemuksia, minkämoisia? Voi ihan rohkeasti sieltä kättä nostaa ja molemmille Markoille voi kysymyksiä. No niin, siellä Eeva Laukka, olepa hyvä. Kiitoksia Varsinais-Suomen ELY-keskuksesta. Terveisiä täältä Loimalta. Pikkusen on saatu lunta. Olipa ihana kuunnella herrojen murretta. No ihan varma en ole nyt, että mihin paikallistettiin, mutta vissiin ollaan Pohjanmaalla jossain päin aluetta. Pohjois-Pohjanmaata. Pohjois-Pohjanmaata, joo. No niin, aika lähellä Oulua. Tuli kotoinen olo. Mies on sieltä syntyjen. Mutta lähinnä siitä kultasakaalista, niin oliko niitä niin kuin useampi vai yksinäänkö ne kulki? Yksinäinen niin on jäänyt ristakameroihin ja sitten kaksi kertaa nähti se tässä laitumassa. Yksinäinen se. Jotain näköhavaintoja on vissiin ollut niin kuin itärajalla, mutta en tiedä, tai niin kuin alempana täällä Mikkeliä siellä seudulla, mutta siis joskus on kuullut. Mutta, joo. No, toivotaan, ettei ne kovasti siellä lisäänny ja tee tuhoja sitten. Mutta tosiaan, kiitoksia, oli mielenkiintoista kuulla ja nähdä teidän kokemuksia. Ei muuta. Jos ei tässä vaiheessa tule kysymyksiä muita, niin mennään seuraavaksi tuonne Jorma Pessan luentoon Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskuksesta Perämeren rantaniittujen hoidon tilanteesta ja myöskin tuosta Helmi-elinympäristöohjelmasta. Jorma on luvannut meille katsauksen tehdä. Olepa hyvä. Kiitoksia. Minäpä jaan tuosta. Näkyykö esitys? Kyllä näkyy. Hyvä. Joo, mä olen tosiaan Jorma Pessa täältä Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskuksesta luonto- ja alueiden käyttöyksiköstä. Ja, esityksen aihe on tosiaan katsaus rantaniittyjen hoitoon. Eli tämä katsaus on varsin lyhyt ja tiivis, koska mitään erityisen suurta uutta kerrottavaa asiasta ei ole. Ja pääpaino on sitten tässä Helmi-ohjelman tarjoamissa mahdollisuuksissa, mitä liittyy luonnonhoitoon ja erityisesti juuri näiden perinnebiotooppien hoitoon, joita nämä rantaniityt ovat. Eli
mennään katsaukseen tämän hetken tilanteesta. Että meillä tosiaan tämä rannikko, johon nyt tässä tilaisuudessa keskitytään, niin se on noin 250 kilometriä Perämeren rantaviivaa. Se ulottuu tuolta entisen Himangan puolelta, eli nykyisen Kokkolan ja Kalajoen väliseltä rajalta tuonne Iin ja Simon rajalle, eli entisen Kuivaniemen pohjoisosiin. Ja tällä rannikkojaksolla meillä on tällä hetkellä, sanotaanko arvioni mukaan, jatkuvan hoidon piirissä noin 4500 hehtaaria ranta-alueita. Ne ovat pääosin merirantaniittyjä ja niihin rajautuvia rantametsiä. Jonkun verran näihin laidun alueisiin sisältyy hakamaita ja vähäisessä määrin myös nummia, hiekkarantoja ja dyynejä. Tuossa oikeanpuoleisessa kartassa on esitetty näiden hoitoalueiden sijainnit. Punaisella on esitetty maatalouden ympäristökorvaussopimuksella hoidettavat alueet, violetin värisillä pisteillä Helmi-elinympäristöohjelman puitteissa hoitoon otetut alueet ja kohteet, ja sinisillä on sitten eräitä muita hoitoalueita, joiden toteuttamista rahoitetaan sitten muilla rahoituskeinoilla. Tämä ei ole aivan täydellinen tämä kartta, tässä puuttuu muun muassa muiden ELY-keskusten tekemät maatalouden ympäristökorvaussopimukset, että niiden määrä on noin karkeasti 200 hehtaaria tässä meidän alueella, plus sitten joitakin muita. Muun muassa Hailuudesta puuttuu nämä saariston ympäristöhoitoavustuksella hoidettavat kohteet. Mutta tästä näette, että se on kohtalaisen yhtenäinen ketju tuolta etelärajalta suurin piirtein tuonne pohjoisosiin saakka. Painopistealueitahan on, se alkaa käytännössä Raahesta, kulkee Siikajoen, Lumijoen, Limingan kautta Ouluun ja sitten tuo Hailuoto yhtenä isona kokonaisuutena. Siinä se meidän ydin on, että sillä alueella on yli 3000 hehtaaria hoidettuja merirantaniittyjä. Sitten lyhyt katsaus tähän maatalouden ympäristökorvaussopimusasiaan, eli valtaosa näistä hoidetusta merirantaniitystä rahoitetaan nimenomaan tämän maatalouden ympäristökorvausjärjestelmän kautta. Tänä vuonna, kun nyt ollaan tavallaan niin kuin tässä jo päättyneen ohjelmakauden ja uuden maatalousohjelmakauden välitilassa, niin uusia sopimuksia on haettu aika vähän. Viime vuonna ei yhtään sopimusta rantaniittokohteelle haettu, ja tänä vuonna niitä on saamani tiedon mukaan haettu 4. Ja juuri sain tuossa vartti sitten niin tuoretta tietoa tuosta vuoden 2022 tukihausta, että tämä asetusluonnos siihen liittyen on nyt tällä hetkellä valmisteltavana maa- ja metsätalousministeriössä, ja sieltä saadun tiedon mukaan, niin ensi vuonna näitä luonnon ja maiseman monimuotoisuuden hoito- sekä kosteikkosopimuksia on mahdollisuus hakea. Ja sen lisäksi jatkoa näille 2015, 2016 ja 2017 alkaneille sopimuksille voi hakea. Ja semmoinen näkökohta vielä, että näin sellaisille alueille, joilla tämä jatkosopimus on mahdollinen, niin niille ei voisi hakea sitten ikään kuin uutta sopimustyyppiä tai sopimusta. Ja tosiaan tämä uusi EU:n ohjelmakausi niin edelleen odotuttaa itseään, ja toivottavasti se 23 vuonna sitten saadaan käyntiin. Ja sitten kolmantena kohtana nostan tässä tämän Helmi-elinympäristöohjelman, johon pureudun sitten tarkemmin tämän dian jälkeen. Eli tämän Helmi-ohjelman puitteissa niin meillä on aloitettu 18 rantaniitty, rantametsä, dyyni, hiekkarantakohteen kunnostus ja hoito tämän vuoden aikana. Ja hoitopinta-ala on tuommoinen vajaa 300 hehtaaria näillä kohteilla, ja ensi vuonna on tarkoitus sitten jatkaa ja laajentaa tätä toimintaa, ja tavoitepinta-ala tässä vaiheessa on semmoinen noin 400 hehtaaria, mikä pyritään saamaan kunnostuksen ja hoidon piiriin. Sitten mennään tähän Helmi-elinympäristöohjelma-asiaan, eli se on tämmöinen valtioneuvoston vahvistama periaatepäätös, joka ulottuu tuonne 2030 vuoteen asti, eli noin 10 vuoden mittainen ohjelma, jonka tarkoitus on nyt sitten pureutua
heikentyneiden elinympäristöjen kunnostuksen ja hoidon toteuttamiseen. Eli se on varsin mittava rahoitusohjelma. Ja nämä helmiin liittyvät diat, joita tässä esittelen, niin niiden pohjana on ympäristöministeriön Päivi Kummerus-Rautiaisen ja Hanna-Leena Keskisen asiaa koskevat esitelmät. Eli tämä Helmi-ohjelma jakautuu 5 eri teemaan: soiden suojelu, ennallistamiseen, lintuvesiin, perinnebiotooppeihin, metsäisiin elinympäristöihin ja viidentenä ranta- ja vesiluontoon. Ja näistä 5 teemasta tähän tämän päivän teemaan tavalla tai toisella liittyy lintuvedet, perinnebiotoopit ja ranta- ja vesiluonto. Ennen kaikkea tämä perinnebiotooppiteema nyt liittyy tähän rantaniittyjen hoitoon ja erityisesti niiden laiduntamiseen. Helmi-ohjelma on historiallisen suuri rahoitusohjelma. Ensin kokonaisbudjetti tämän periaatepäätöksen mukaan on 755 miljoonaa euroa, eli sen verran valtioneuvosto on varautunut käyttämään rahaa tämän ohjelman toteuttamiseen. Ja ohjelma jakautuu 2, sanotaanko, pääkokonaisuuteen, josta tämä perushelmipaketti on tuommoinen vajaa 423 miljoonaa euroa. Siitä 40% menee suoluontoon, 1/5 lintuvesiin, vajaa 1/5 perinnebiotooppeihin ja loppu 1/4 sitten muihin teemoihin ja näihin tukeviin toimenpiteisiin. Ja toinen iso kokonaisuus on sitten metsäluonnon suojelu ja metsien ennallistaminen ja luonnonhoito, ja siihen on varattu tuommoiset runsaat 332 miljoonaa euroa. Eli kyseessä on historiallisen suuri panostus luonnon monimuotoisuuden hoitoon. Ja tämä perinnebiotooppiteema on sen nyt tässä esiin, koska tämä laiduntaminen ja rantaniittyjen hoito on nimenomaan perinnebiotooppien hoitoa, mutta se toki liittyy myös sitten näihin 2 muuhun teemaan ja laajemminkin luonnon monimuotoisuuden hoitoon, muun muassa lajisuojelun näkökulmasta. Tämän hallituskauden aikana, eli vuoden 2023 loppuun mennessä, niin tavoitteena on kunnostaa peräti 15 000 hehtaaria perinnebiotooppeja. Ja koko ohjelman aikana ehkä jopa 27 000 hehtaaria kohteita. Ja sen lisäksi on tarkoitus, että nyt jo hoidon piirissä olevat noin 34 000 hehtaaria perinnebiotooppeja, niin niiden hoito pystytään sitten turvaamaan tämän ohjelman aikana. Ja kaikkein keskeisin rahoituskeinohan tässä on ilman muuta tämä maatalouden ympäristökorvausjärjestelmä, mutta tällä Helmi-ohjelmalla pyritään nyt sitten pureutumaan tähän kohteiden peruskunnostukseen, jonka rahoittaminen on jossain määrin ongelmallista tämän ympäristökorvausjärjestelmän kautta. Ja eritoten, jos tämä ei-tuotannollinen investointituki nyt sitten jää pois tästä tulevasta maatalousohjelmasta. Ja näitä arvokkaita perinnebiotooppeja on nyt kartoitettu täällä Pohjois-Pohjanmaalla jo itse asiassa varsin pitkään. Että se alkoi tuolla, olisiko 2014 vuonna, tai 13kin ehkä tehtiin jo niitä kartoituksia. Ja nyt sitten viimeisen 3 vuoden aikana on panostettu aika paljon tähän jo aiemmin, silloin 90-luvulla, inventointien kohteiden päivitysinventointeihin, ja sen lisäksi oikeastaan 2000-luvullahan meillä on tullut niin kuin hyvin mittava määrä näitä uusia kohteita, eli pääosa näistä merenrantojen laitumista ja niittoalueista niin on joko kokonaan uusia kohteita tai sitten niiden pinta-alat on merkittävästi kasvaneet siitä vanhasta inventoinnista. Sitten mennään siihen, että mitä tämä Helmi niin kuin periaatteessa voi tuoda, mitä lisäarvoa se tähän perinnebiotooppien hoitoon ja tässä tapauksessa rantaniittyjen hoitoon voi tuoda. Viime vuoden lopussa niin luonnonsuojelulakia uudistettiin ja sinne lisättiin tämmöinen uusi luku 1A, jossa säädetään valtion tuen käytöstä luonnon monimuotoisuuden kunnostukseen ja hoitoon. Eli meillä tavallaan niin kuin ei ollut lainsäädäntöpohjaa siihen, että me voitaisiin valtion rahaa käyttää luonnon monimuotoisuuden kannalta tärkeiden kunnostus- ja hoitotoimenpiteiden toteuttamiseen, mutta nyt se on mahdollista. Sen jälkeen sitten ympäristöministeriö alkoi valmistelemaan erillisiä asetuksia, joista nyt ensimmäinen on jo
saanut lainvoimaa, eli se koskee perinnebiotooppeja, ja siinä sitten tarkemmin määritellään se, että miten sitä valtion tukea voidaan myöntää ja käyttää perinnebiotooppien hoitoon, ja miten sitä voi hakea, minkälaisille kohteille sitä voidaan myöntää ja niin poispäin. Ja ensisijainen tarkoitus ja oikeastaan niin kuin perusajatus on tässä ollut se, että mitä nyt näihin perinnebiotooppeihin liittyy, niin tällä valtion tuella voidaan tehdä näitä peruskunnostustoimenpiteitä, eli esimerkiksi puusto- ja pensaikon raivausta niityiltä, sen lisäksi alueen aitaamista ja niiden aitamateriaalien hankkimista ja sen aidan pystyttämistä kiinni. Ja sitten se jatkohoito kuitenkin on ajateltu, että tavoitteena on se, että pääosa näistä perinnebiotoopeista saataisiin maatalouden ympäristökorvauksen piiriin myöhemmin, eli sen kunnostuksen jälkeen. Ja sitten siellä on sellaisia tiettyjä erillisiä detaljinäkökohtia, että joillain kohteilla, eli sellaisilla kohteilla, mitä ei nyt sitten ole eri syystä johtuen mahdollista saada maatalouden ympäristökorvauksen piiriin, ei sovellu siihen syystä tai toisesta, niin niiden hoitoa voitaisiin myös sitten rahoittaa ikään kuin jatkuvana toimenpiteenä valtion tuella. Ja sitten erityistapauksessa niin tätä valtion tukea voitaisiin käyttää myös sitten näillä ympäristökorvaussopimuskohteilla tehtävien tiettyjen toimenpiteiden rahoittamiseen, jos ne eivät ole päällekkäisiä tukia esimerkiksi tämän ympäristökorvauksen kanssa, ja ne nimenomaan voidaan katsoa, että ne ei tavallaan niin kuin sisälly tai kuulu siihen ympäristökorvaussopimuksen piiriin, ja niillä edistetään esimerkiksi jotain tiettyjen eliölajien elinympäristöjen kunnostusta tai hoitoa. Ja olennaista on se, että jos sitä tukea myönnetään näille ympäristökorvausalueille, niin sillä ei saada sitten ikään kuin paikata tai korvata tai korjata sitä mahdollista alueen heikkoa hoitoa tai niiden toimenpiteiden ja velvoitteiden laiminlyöntiä. Ja kaikessa tässä valtion tuen käytössä niin on keskeistä se, että joka vaiheessa on viranomaisella, joka myöntää sitä rahoitusta, niin on velvollisuus selvittää se ja olla tietoinen siitä, että päällekkäisiä tukia ei myönnetä. No miten sitä tukea nyt sitten myönnetään, eli se, ja mitä se on? Tuki voidaan myöntää tavarana tai palveluna, ja se tuo rahallinen arvo todetaan tukipäätöksessä, eli ELY käytännössä tekee joka ikisestä tuen myöntämisestä erillisen tukipäätöksen, joka on siis kohdistuu joko siihen maanomistajan eli siihen kiinteistöön tai sitten tietyissä tapauksissa niin tukipäätös myös voi kohdistua jollain alueella laiduntavaan viljelijään, joka on sitten vuokrannut tai muutoin saanut sen alueen käyttö- tai hallinta-oikeuden itselleen. Ja tavarana myönnetty tuki voi olla esimerkiksi laiduntarvikkeita, niin kuin tuossa aiemmin jo tuli esiin, ja palvelu voi olla esimerkiksi niiden käytännön kunnostustoimenpiteiden toteuttamista joko ostopalveluna tai viranomaistyönä. Ja tuki voidaan tosiaan myöntää maanomistajan hakemuksesta tai suostumuksella tai myös sitten laiduntajan, eli sen aluetta hoitavan tahon hakemuksesta. Ja tämän hetken tiedon mukaan niin vielä näitä hakemuslomakkeita ja ohjeita mä en itse en ainakaan nyt löytänyt tuolta mistään meidän järjestelmistä. Että sellaiset mallilomakkeet on kyllä laadittu ja ne on ELYllä kyllä olemassa, mutta niin kuin varsinaisesti niitä en löytänyt mistään järjestelmästä, että meiltä niitä nyt ainakin sitten jatkossa saa. Ja sitten muutama näkökohta tämän tuen myöntämiseen. Eli jos maanomistaja tekee itse kunnostuksen, eli esimerkiksi raivaa pensaat myöhemmin laidunnettavalta alueelta, niin siitä tehdään maanomistajan kanssa hankintasopimus, jossa sovitaan työstä maksettava hinta. Ja sitten on erillisiä tapauksia, joissa esimerkiksi niin ELY
tai Metsähallituksen luontopalvelut hankkii ne palvelut tai materiaalit, niin silloin me joudumme kilpailuttamaan ne, eli meillä on niinku velvollisuus siihen, että me toteutetaan se mahdollisimman kustannustehokkaasti, eli käytännössä niinku edullisimmin. Ja tämä liittyy nyt lähinnä sitten niinku meidän viranomaispuolen toimintaan tuo seuraava kohta, eli tavoite on nyt se, että pyritään tämmöisiä isompia puitesopimuksia sitten solmimaan näiden tavaran toimittajien kanssa, että meillä on niinku tiedossa ne toimittajat, joilta sitten nämä tuotteet hankitaan tähän tarkoitukseen, eli aitamateriaalit ja tolpat nyt lähinnä. Ja ennen sitä tukipäätöksen tekoa, niin se maanomistaja suostuu ottamaan tuen vastaan, ja se tapahtuu niin, että siitä tehdään kunnostus- ja hoitosopimus, jossa määritellään ne velvoitteet ja mitä kenellekin on ja mitä siellä tehdään, paljonko sitä tukea kohdistuu siihen kiinteistöön tai sille alueelle, ja ne määritellään rahallisesti, ja molemmat osapuolet, eli tuen myöntävä osapuoli ja se tuen saaja allekirjoittavat ne. Sitten lopuksi muutama esimerkki siitä, millä tavalla, minkälaisia erilaisia, sanotaanko, käytännön toteuttamistapoja tähän voi liittyä. Tuossa ensimmäisenä vasemmalla niin keltaisella raamitettu on nyt se, mitä tänä vuonna tehtiin. Et meillä tehtiin, sanotaan, noin 20 kohteelle niin tämän prosessin mukaisesti. Eli ELY-keskus oli aloitteellinen ja hoiti käytännössä niin sanotusti avaimet käteen periaatteella sen koko homman. Eli alkuvaiheessa ELY selvitti maanomistajan suostumuksen niihin suunniteltuihin kunnossa hoitotoimenpiteisiin. Sen jälkeen tehtiin ELYn suunnittelijan toimesta se hoito- ja kunnossuunnitelma sille alueelle. Siinä määritellään toimenpiteet, mitä siellä tehdään, milloin tehdään ja niin poispäin, että ne on niin tarkasti kuvioitu se alue. Sen jälkeen ne toimenpiteet kilpailutettiin, varsin laaja kilpailutus, missä oli kaikki kohteet mukana ja 3 vuodeksi ne toimenpiteet. Kilpailun perusteella on sitten valittu urakoitsija, joka tekee ne toimenpiteet. Ja sen jälkeen ELY ja maanomistaja solmivat sitten tämän kunnossa sen hoitosopimuksen. Molemmat osapuolet allekirjoitti sen. Ja tällä sopimuksella käytännössä sitten maanomistaja antaa suostumuksensa niille toimenpiteille. Tarkistetaan, että katkaisiko yhteys välillä. Joo, välillä kävi poikki, mutta nyt kuuluu. Kuulitteko tämän vasemmanpuoleisen prosessin, eli tämä, millä tavalla me tänä vuonna on toimittu, eli ELY-keskus on ollut aloitteellinen? Joo, kyllä se tuli aika hyvin selväksi, että kyllä. Joo, selvä. Hyvä, niin mennään sitten seuraavaan vaihtoehtoon, eli sitten se toinen esimerkkitapaus liittyy siihen, että Metsähallituksen luontopalvelut on se aktiivitoimija siinä asiassa, eli Metsähallitus voi valtionmaiden lisäksi niin olla aktiivinen toimija myös sitten näillä yksityisillä luonnonsuojelualueilla, eli niin sanotulla YSA-alueella, ja jos tälleen toimitaan, niin kun meillä yhdellä kohteella ainakin tuolla Purasjärvellä on tätä tapaa käytetty, eli luontopalvelut selvittää maanomistajan suostumuksen näihin toimenpiteisiin, tekee sen hoitosuunnitelman ja hyväksyttää sen sekä ELYllä että maanomistajalla, ja sen jälkeen sitten luontopalvelut ja maanomistaja solmii tämän kunnostus- ja hoitosopimuksen, ja se tulee myös sitten ELYn tiedoksi, ja ELY tekee sitten sen tukipäätöksen, jolla me valtuutamme luontopalvelut toteuttamaan ne kunnostustoimenpiteet sillä suojelualueella tai niillä yksityisillä suojelualueilla. Ja näissä tapauksissa sitten nämä kustannukset, eli se mitä se työ toteuttaminen kaikkinensa maksaa, niin Metsähallitus vastaa niistä sitten, koska he on saaneet Helmi-ohjelman kautta sitten tämän rahoituksen jo sinne omaan budjettiin. Ja sitten vielä on 3 muuta vaihtoehtoa, millä tavalla tämä menee, ja tässä nyt ehkä nämä liittyy varmaan niin kuin jatkossa sitten
tai voi olla relevantteja sitten viljelijöiden kannalta. Eli joko maanomistaja tai sitten sillä ikään kuin toisen maalla vuokraamallaan alueella toimiva laidunyrittäjä, viljelijä, niin voivat hakea sitten tätä tukea. Eli maanomistaja tai sitten tämä laidunyrittäjä voivat tehdä tukihakemuksen, ja jos laidunyrittäjä tekee hakemuksen ja laidun sijaitsee jonkun toisen omistamalla, niin silloin siihen hakemukseen tulee myös sitten se maanomistajan suostumus, joka on siinä lomakkeella erillisenä kohtana, ja maanomistaja sitten allekirjoittaa ja sillä tavalla niin kuin sitoutuu sitten siihen, että hyväksyy sen toiminnan siinä muodossa, mitä se siinä hakemuksessa on esitetty. Elyntehtävä on sitten arvioida se kohteen tukikelpoisuus ja myös sitten se kustannustehokkuus, eli pitää saada tehtyä se mahdollisimman edullisesti ja sitten katsoa, että se on tämän luonnonsuojelulain ja perinnebiotooppeja koskevan tukiasetuksen hengen mukaista, eli se kohde täyttää ne vaatimukset. Ja ely tekee sitten maanomistajan tai laidunyrittäjän kanssa hankintasopimuksen niistä toimista, jotka käytännössä sitten joko maanomistaja tai sitten se laidunyrittäjä tekee. Ja sen lisäksi sitten vielä, jos siinä on jotain muita vastuisiin ja toimenpiteisiin tai yksityiskohtiin liittyviä asioita, niin niistä voidaan sitten vielä tarvittaessa tehdä tämä kunnossa se hoitosopimus. Ja aina sitten ely tekee tukipäätöksen näissä kaikissa eri vaihtoehdossa. Ja sitten viimeisenä on vielä toi kaikkien näiden edellisten yhdistelmä, eli periaatteessa jollain alueella saattaa tulla kyseeseen se, että kaikki mainitut toimijat osallistuu jollain tavalla sen hoidon tai kunnostuksen toteuttamiseen, eli ELY tekee kohteelle hoitosuunnitelman, luontopalvelut tekee kunnostusraivauksen, maanomistaja huolehtii raivausteiden keruusta ja polttamisesta, ja laiduntaja rakentaa sitten tai pystyttää ne aidat. Ja näin niin kuin tukipäätösnäkökulmasta on katsottu, että nämä kaikki toimenpiteet voidaan sisällyttää siihen yhteen tukipäätökseen, mutta sitten se, että kun siellä on useita toimijoita, niin sitten se tarkoittaa niin kuin ainakin ELYn päässä sitten, että sinne tulee niin kuin useita erillisiä sopimuksia. Ja on tärkeää, että nämä kaikki suunnitellaan ja sovitaan vastuiden osalta jo etukäteen. Ja viimeisessä diassa mä haluan vielä kiittää kaikkia tähän toimintaan ja toimenpiteisiin osallistuneita, että Perämeren rantaan liittyen hoito on ilman muuta ollut valtakunnallisesti ja kansainvälisestikin merkittävä ja arvostettu menestystarina, ja katson, että se varmasti jatkuu ja laajenee myös tulevaisuudessa. Meinasin kirjoittaa, että toivon, että se jatkuu ja laajenee, mutta olen aika varma, että se jatkuu. Kiitoksia. Kiitos Jorma puheenvuorosta ja Helmi terveisestä erityisesti, että tässä ollaan muutamien viljelijöiden kanssa jo vähän jumppailtu asioita Helmen suuntaan, mutta varmaan jatkuu nämä käytännöt ja tiedottamista varmasti vaatii. Tuliko kysymyksiä mieleen? Tässä vaiheessa voitaisiin vaikka yksi kysymys ottaa ennen kuin päästetään Nykäsen Paula ääneen. Aila täältä Porista, hei vaan kaikki kuulijat. Terve, terve. Oikein lämpimät onnittelut ensinnäkin teille Ouluun hyvästä yhteistyöstä, jonka myötä te olette saaneet näin valtavasti hoitoon. Ja näyttää olevan draivi päällä kovasti siellä, ja te olette saaneet näköjään tosi hyviä laiduntajia. He olivat hyvin perillä myöskin lintujen. Noilla laitumilla pesivien lintujen elinolosuhteista, että ihan täysin vähän niin kuin, jos näkisitte, niin vähän nenänpää vihertää kateudesta. Että ei muuta kuin anti mennä vaan, ja seuraamme kyllä mielenkiinnolla teidän kokemuksia. Kiitos, kiitos Aila, ja yhteistyötä mehän ollaan viriteltykin, että tehdään nyt vähän
yli Suomen myöskin niitä hyviä käytäntöjä puolia toisin. Mutta tässä vaiheessa voitaisiin ottaa Paula Nykänen Ruokavirastosta vähän Lumo-projektin terveisiä. Haluatko itse jakaa esityksen vai jaanko täältä? Joo, minä voin koittaa jakaa täältä esityksen, niin katsotaan, lähteekö se käyntiin. Kylläpä se lähti. Esitys on näkyvillä. Joo, näkyykö ihan tälleen esitystilassa? Kyllä. Yes. Kiitoksia ja kiitos tosiaan siitä, että sain tulla tänne teidän webinaariin kertomaan vähän Ruokaviraston Lumo-projektin terveisiä. Ja tosiaan koitan nyt vähän napakoittaa tuota mun esitystä, niin pysytään sitten varmasti aikataulussa kaikkien puheenvuorojen osalta. Mutta ihan tähän alkuun niin voin vähän kertoa itsestäni ja tästä projektista. Ja tosiaan tämän esitelmän kaksi pihviä on se, että mikä tämä meidän projekti on, minkä takia se on olemassa. Ja sitten se, että miten me ollaan selvitetty niitä nykyisiä haasteita ja keksitty niihin ratkaisuja tällä hetkellä, mitä liittyy luonnon monimuotoisuuden edistämiseen maatalousympäristöissä. Mutta tosiaan, minä olen Nykäsen Paula Ruokavirastosta ja olen tämän maatalousluonnon monimuotoisuutta edistävän Lumo-projektin viestintäasiantuntija. Ja meillä on tässä projektissa hyvin vahva viestintäpaino ja kohta saatte sitten kuulla lisää, että minkä takia on päädytty tämmöiseen lopputulokseen. Mutta tosiaan Ruokavirastossa toimitaan ja meillä projektiryhmään kuuluu sekä Ruokavirastosta sitten asiantuntijoita että myöskin ministeriöstä edustusta. Ja tämä on maa- ja metsätalousministeriön rahoittama projekti, mutta Ruokavirastoon meidät nyt on kuitenkin sijoitettu. No mihin tämä meidän projekti pohjautuu? Tämä pohjautuu ihan yhteen Suomen valtioneuvoston tavoitteista. Eli meillä on määritelty valtioneuvoston tavoitteeksi 2019, että me tavoitellaan hiilineutraalia ja luonnon monimuotoisuutta turvaavaa Suomea. Ja luonnon monimuotoisuuden heikkeneminen jatkuu ja se on sitten osa syy, miksi tämä projekti on ylipäätänsä olemassa. Sitten, koska en tiennyt, että ketä kaikkia täällä projektissa nyt tai tässä webinaarissa tänään on paikalla, niin otetaan vielä ihan nopeasti toi monimuotoisuuden määritelmä ja erityisesti se, että mitä se tarkoittaa siellä maatalousympäristöissä. Ja me ollaan tosiaan määritelty se niin, että siellä niin kuin maatalousympäristöissä luonnon monimuotoisuus tarkoittaa erilaisten kasvieläin ja muiden eliölajien runsautta sekä myöskin elinvoimaisuutta. Ja semmoisilla alueilla, joissa on joko suoranaisesti maataloustoimintaa tai sitten maataloustoiminta välillisesti vaikuttaa näihin alueisiin. Se tarkoittaa myöskin luontotyyppien ja geeniperimän vaihtelevuutta sekä geeniperimän monipuolisuutta niin eläinrotujen kuin kasvilajikkeidenkin osalta. Eli tämä vielä tämmöisenä niin kuin pikkukertauksena tähän näin ja vähintään semmoisena muistiin palautteluna, vaikka täällä varmasti on paljon monimuotoisuus, huippuosaajia ja asiantuntijoita monestakin näkökulmasta. Joo, no sitten tästä projektista. Eli tämä on tosiaan alkanut nyt tämän vuoden maaliskuussa ja kesto on nyt sitten tuon ensi vuoden loppuun asti. Ja meidän projektin tavoitteena on edistää maatalousluonnon monimuotoisuutta niin, että me tuotetaan ajankohtainen, selkeä ja erityisesti meidän kohderyhmien käytännön työtä palveleva viestintäkokonaisuus. Ja meidän kohderyhmiä tässä projektissa on kaikki suomalaiset viljelijät sekä sitten meidän hallinto, ELY-keskukset ja kunnat ja myöskin sitten maatalousneuvojat. Eli tehdään yhteistyötä kaikkien kanssa, kaikki osallistetaan tähän projektiin mukaan, koska tämä on yhteinen asia.
ja myöskin viestitään kaikille ja ollaan niin kuin, pyritään kaikkien kohderyhmien kanssa verkostoitumaan ja tätä työtä tekemään. Ja tässä nyt sitten tässä kuvassa on esitetty meidän projekti pähkinänkuoressa niin sanotusti, eli tuolla vasemmassa ylälaidassa näkyy nuo teemat, mihin tämä meidän projekti pohjaa, mitkä oli sitten ihan ministeriön määrittelemässä projektisuunnitelmassa, mutta silloin kun meille ministeriöstä tämä projektisuunnitelma tuli, niin ei oltu vielä määritelty sitä, että mitä meidän pitää tehdä, että me päästään siihen meidän tavoitteeseen, että me voidaan sanoa, että me ollaan edistetty maatalousluonnon monimuotoisuutta. Ja me tehtiin sitten tosi kattava nykytilan kartoitus meidän kohderyhmien osalta ja järjestettiin myöskin ratkaisukeskeisiä työpajoja, joista kerron kohta lisää, mutta niiden tuloksena syntyi nyt sitten nämä 5 toimenpidettä, jotka tässä näkyy. Eli me tuotetaan tämmöinen monimuotoinen maatilaverkkokokonaisuus, joka on kaikille suomalaisille viljelijöille ja sellaisille hallinnon edustajille esimerkiksi, joille tämä aihe joko ei ole vielä hirveän tuttu tai haluaa lisätietoa jostakin tietystä osa-alueesta. Et se on niinku semmoinen tiedon niinku kokoava niin sanotusti, missä me tavoitellaan sitä, että lukija pääsee konkreettisesti siihen ymmärrykseen, että mitä se luonnon monimuotoisuus on, mitä kaikkea se voi olla ja mitä se voi siellä omalla tilalla olla ja minkälaisia tekoja se voi olla. Sitten me halutaan tavoittaa erityisesti myöskin nuoret viljelijät, jonka takia me tehdään LUMO-kurssi avoimeen opintotarjontaan. Se tehdään yhteistyössä Seinäjoen ammattikorkeakoulun kanssa, mutta sen takia juuri avoimeen opintotarjontaan, että sen voi kuka tahansa opiskella. Sitten me ollaan tekemässä myöskin vielä tämmöinen syventävä perehdytys luonnonlaitumia perinnebiotooppeihin, eli vielä semmoinen niin kuin syvemmän tiedon osio siitä, että mitä kaikkea tietoa tarvitsee perinnebiotoopin peruskunnostukseen, hoitoon, laiduntamiseen, niittämiseen, suunnitelman tekoon, eli semmoinen niin kuin syvempää tietoa ja ymmärrystä siitä perinnebiotoopin hoidosta, ja sitten myöskin käytännön vinkkejä myös sinne. Sitten hirveän tärkeää, niin kuin tässäkin ollaan webinaaripäivän aikana kuultu, niin paljon tapahtuu nyt luonnon monimuotoisuustyön osalta. On paljon alueellisia hankkeita, sitten on meidän mahtava Helmi-ohjelma. On niin kuin paljon meneillään, joten tärkeää on myös verkostoitua ja koota sitä tietoa yhteen ja koota asiantuntijoita yhteen ja pitää huoli siitä, että me saadaan vertaistukea apua jokainen siihen omaan tekemiseen. Ja sen takia meillä on tässä projektissa sitten tulossa 2 verkostoitumistapahtumaa. Ja sitten meillä on tulossa ensi vuonna myöskin tämmöinen, kun kaikki muu on saatu toteutettua, niin vähän isompi viestintäkampanja. Tähän aiheesta viestimiseen tarvitaan viestintää, voimaa, volyymiä, vaikuttavuutta ja sitä meidän projekti myöskin tuo, jotta me saadaan myös vielä ne viimeisetkin mukaan tähän tärkeiseen työhön. No sitten kerron näistä nykytilan kartoituksista. Eli siitä, että miten tämä asia tällä hetkellä koetaan. Nyt lähden liikkeelle siitä, että niin kuin hallinnossa ja sitten neuvojien keskuudessa. Ja näissä meidän työpajoissa ja ennakkokyselyssä hallinnolle ja neuvojille niin tuli tämmöistä 6 perustavanlaatuista teemaa esiin, minkä haasteiden kanssa tällä hetkellä painitaan. Ja yksi oli juurikin tämä vuorovaikutuksen puute ja yksisuuntaisuus eri tahojen välillä. Sitten se, että meillä tukijärjestelmä on tällä hetkellä, niin kuin sen toimet on vähän ristiriitaisia, että välillä pitää jopa valita, että haluaako vaikka edistää luonnon monimuotoisuutta vai saada rahaa. Ja tietysti viljelijöiden toiminta on yritystoimintaa, jonka pitää olla kannattavaa, joten totta kai sille rahalle on iso tarve, tehtiinpä mitä vaan. Ja sitten vähän semmoinen fiilis on niin kuin
jonkun verran myöskin, että niin kuin viljelijät kyllä on kiinnostuneita tästä asiasta, mutta sitä pidetään vähän semmoisena toissijaisena asiana niitä lumotoimien tekemisiä, että halutaan kuitenkin sitten ohjata sitä tekemistä niin kuin ehkä kannattavimpiin toimiin tukijärjestelmänkin näkökulmasta, mutta sitten myöskin nämä lumotoimet voi olla semmoisia, että ei ihan tiedä, että mitkä kaikki siellä omalla tilalla olisi niitä hyviä toimia, mitä tehdä, ja silloin niitä on tietysti aika hankala tehdä. Sitten myöskin oma lumo-osaaminen on tällä hetkellä, sen kehittäminen on vähän hankalaa, ja osittain se johtuu esimerkiksi siitä, että tieto on aika hajanaista, tai se liittyy vain niin kuin yhteen sarakkeeseen tästä moninaisesta aiheesta. Ja sitten meillä Ruokavirastossa niin nykyinen ohjeistus, niin sehän keskittyy tällä hetkellä vain tukiehtoihin, eikä niihin konkreettisiin toimiin siellä tilalla, tai siihen tietoisuuden lisäämiseen, että miksi nämä toimet on kannattavia tai hyödyllisiä. No sitten niissä työpajoissa ideoiduissa ratkaisuissa, niin niissä korostui sitten seuraavat asiat, eli se, että ainakin sitä oleellista tietoa pitäisi koota yhteen paikkaan. Eri tahojen välinen yhteistyö, vuorovaikutus ja verkostot on tosi tärkeitä ja niitä pitäisi kasvattaa ja vahvistaa. Sitten meidän pitää hallintona ottaa isompaa roolia tämän aiheen edistämisessä ja asennemuutosta kaivataan vielä joka porukassa osittain. Ja niin kuin näkyy, niin työpajojen tulokset on sitten siirtynyt hyvinkin suoraan meidän projektisuunnitelmaan. No sitten vielä, mites viljelijät? Eli totta kai me ollaan viljelijöitäkin kuultu, kuunneltu, osallistettu ja tehdään sitä koko projektin ajan. Ja tässä nyt muutamia kyselyistä poimittuja kommentteja viljelijöiltä, mitä ajatuksia maatalousluonnon monimuotoisuus viljelijöissä herättää. Tarvitaan lisää käytännön tietoa, sitten toisaalta myöskin, että onhan näitä asioita jo huomioitu, mikä on siis täysin totta, että ei tämä niin kuin mitään semmoista rakettitiedettä tai täysin uutta asiaa ole, että totta kai siitä luonnosta on jo aiemminkin huolehdittu. Ja se, että joiltakin on mennyt tämä teema vähän niin kuin ohi, että mitäs tämä edes nyt tarkoittikaan. Ja tässä nyt sitten vielä nopeasti koottuna se, että minkälaisia päätuloksia nyt sitten viljelijöiden osalta nousi, tai ainakin niiden vastaajien osalta, jotka osallistuivat meidän kyselyyn sekä tämmöisiin syvähaastatteluihin tästä aiheesta. Eli se, että asennemuutosta kaivataan niin viljelijöiden kuin hallinnon keskuudessa, mutta erityisesti myös siellä kuluttajien keskuudessa. Toivotaan kuluttajilta arvostusta. Ja median osalta. Media saattaa esittää asioita aika erikoisissa valoissa välillä, joten myös se, että mediassa aiheet esitettäisiin monista näkökulmista, niin se olisi tosi tärkeää. Sitten luonnon monimuotoisuudesta huolehtiminen, se toki vaatii semmoista niin kuin henkilökohtaista sidettä siinä mielessä, että jokainen rakastaa sitä omaa tilaa, joka on, ja haluaa sille parasta ja sille omalle yritystoiminnalleen parasta, joten se pitää aina kääntää niin kuin itseen se katseen ja siihen omaan toimintaan, että miten tätä aihetta voi edistää. No sitten käytännön tietoa kaivataan ehdottomasti lisää, esimerkiksi vaikutuksia tilan kannattavuuteen, ja sitten, että miten siellä konkreettisesti siellä tilalla voi toimia, että monimuotoisuus paranee. Hakukoneet ja sosiaalinen media oli tosi tärkeitä tiedonlähteitä, ja tarvetta on myös viljelijöillä vertaistuella ja verkostoitumiselle. Ja siellä oli tosi mielenkiintoista, että esimerkiksi ne viljelijät, joiden lähitilat teki niin kuin luonnon monimuotoisuutta hyödyttäviä asioita tai hoiti esimerkiksi perinnebiotooppeja tai mitä nyt ikinä, niin ne tilat ja ne viljelijät, ne haastateltavat suhtautu tähän aiheeseen paljon positiivisemmin kuin ne, joilta puuttu esimerkiksi se lähialueen tuki. Ja kyllä kaivataan myös sitä, että me viranomaisena vähän meidän roolia suunnattaisiin siihen suuntaan, että me ennemminkin oltaisiin tämmöinen valmentajataho, että esimerkiksi valvontakäyntejä voitaisiin hyödyntää niin, että ne olisi ihan niin kuin konkreettisia neuvontakäyntejä.
Ja tätä varmasti jo ainakin osittain tapahtuu, mutta että iso laiva kääntyy hitaasti. Mutta tämä on kaikkien meidän työsarkaa. Projektista te voitte käydä lukemassa ruokavirasto.fi/lumo lisää. Ja tässä oli minun esitys. Vähän sain ehkä typistettyä ja aikataulussa kiristettyä, niin kiitoksia omasta puolestani. Ja tosiaan ottakaa yhteyttä ihan milloin vaan. Kiitokset Paulalle, että pääsit meille mukaan. Täällä on chatissa, on, haluaisiko Tuomas tuoda ihan suusanallisesti näitä omia ajatuksia, mitä tuohon nostit esille, hyviä asioita. Onko Tuomas Herva mikrofonin päässä? Herra vaan kaikille, Hervan Tuomas. Moikka. Oulussa pidän tässä etäkonttoria, siis Atrialla on eläinlääkärinä töissä. Ja siis tämmöinen yleinen asia, mikä olisi minusta oleellista, että tuotaisi esille myös tätä tavanomaiseen kotieläintuotantoon liittyvää näkökulmaa, ja sen siinä on minusta luonnon monimuotoisuuden kannalta kaksi äärimmäisen tärkeää asiaa. On lannan käyttö ja nurmiviljely, jotka on molemmat niin kuin ilmeisen positiivisia tekijöitä monimuotoisuudelle. Niihin ehkä tarvittaisiin niin kuin tutkimusta. Minä en ainakaan tiedä sitä, että onko sitä tehty, että ne niin kuin saataisiin niin kuin täydellä voimalla tähän keskusteluun, eli ei kuviteltaisi, että yksipuolinen pahimmillaan hyvin torjunta-aineista riippuva kasvistuotanto olisi tässä niin kuin ratkaisu. Se on, niin, se on vaarana tässä nykytilanteessa, että tämä pysyisi, niin kuin, otettaisiin tämä kokonaiskestävyys tässä huomioon, ja myös ehkä tuohon aiempaan juttuun, eli kommentti liittyen tuohon rantalaidunnukseen, niin siinäkin se, että rantalaidunnus on minusta niin kuin ensisijaisesti kotieläintuotannon tapa tuottaa luonnonhoitopalveluita, ja paljon vähemmän se on niin kuin kotieläintuotantoa niin kuin lähtökohtaisesti se tarvii. Se on kuitenkin niin pieni osa siitä kokonaisenergian saannista, mitä ne eläimet niin kuin koko vuoden aikana saa, ja se tarvii ne puitteet, pitää olla ensinnäkin talviruokinta järjestetty niille eläimille, ja sitten useimmiten tilanne on, ei aina, mutta useimmiten on niin, että ne myydään muualle kasvatettavaksi ja pitää olla niitä kasvattajakin tarjolla. Tai sitten jos ne pitää omalla tilalla, niin pitää omalla tilalla olla se kasvatus järjestetty. Sen niin kuin ymmärtäminen, että se ei ole kokonaisuudesta niin kuin itsenäinen toiminta, ja välillä tuntuu, että niin kuin julkisuudessa esitetään vähän tämmöisiä idealistisia näkemyksiä erilaisista niittylihoista ynnä muita, että kyllä sitä lihaa aika vähän siellä niityllä tuotetaan, että se todellisuudessa tuotetaan niin kuin pääsääntöisesti muulla rehulla. Mutta tämä kokonaisuuden niin kuin esille tuominen tässä olisi minusta äärimmäisen tärkeä. Joo, todella hyvä nosto kyllä omasta mielestäni, ja esimerkiksi niin kuin tuohon meidän perustietopakettiin on tulossa oma teemaosionsa niin kuin maaperäluonnon monimuotoisuudesta. Ja siihen esimerkiksi liittyy juurikin nämä torjunta-aineiden käyttö sekä sitten lannan käyttö ja se, että mitä siellä pelloilla niin kuin muuta tapahtuu. Mutta tämä on semmoista niin kuin keskustelua, mitä ehdottomasti kyllä kannattaa käydä. Ja tuohon Maaritin kysymykseen vastaa ehkä vielä tässä samalla, että onko suunnitteilla uutta vaihtoehtoa pellon käyttöön opasta uuden ohjelmakauden ehtoihin peilaten, niin en uskalla nyt luvata Ruokaviraston puolesta mitään, mutta sanotaan vaikka näin, että uuden kauden ehdot vaatii aina paljon viestintää ja käytännönläheistä viestintää, joten varmasti jotakin tämän tyylistä on tulossa. Tuohon vielä kommentti, että se on tosi hyvä, jos tuo maaperäasia tulee sieltä esille. Ainakin oman käsityksen mukaan on hyvin ilmeistä, että jos Lapiolla teet reijän kiertoviljelyssä oleeseen peltoon, jossa on ollut nurmia karjanlanta mukana, niin se on aivan erilainen se maaperä kuin reijän
reijän 10-20 vuotta puhtaasti väkilannutettuun peltoon, ja se kyllä näkyy siellä muuallakin siellä peltoympäristössä, että tämän niin kuin asian korostaminen niin olisi enemmän kuin paikallaan nykytilanteessa. Joo, kiitoksia. Joo, kiitos. Kiitos näistä kommenteista. Voitaisiin edetä sillä tavalla, että onko Laurilla Marika vielä paikan päällä siellä, niin meillä on ollut mielenkiintoinen yleisökysely, ja sen tuloksia lupasit meille hieman raottaa, että mitä sieltä on selvinnytkään. Niin olepa hyvä. Joo, kiitoksia. Kuulolla ollaan vielä täällä, ja jaan tuossa tuon mun esityksen. Kuuluuhan ääni ja näkyyhän tämä. Kyllä. Joo, eli tuossa lokakuun puolella meillä käynnistyi tämmöinen Rantalaidun yleisökysely. Otsakkeella puhutaan nyt tästä kyselystä, joka on menossa käynnissä nyt siis tämmöiselle laajemmalle osallistujajoukolle. Meillä aiemmin käynnistyi viljelijöille suunnattu kysely tuossa viime kevään puolella, mutta nyt tämä mun, ja josta Maarit kertoo sitten tuossa omassa esityksessään, mutta tässä mun esityksestä nyt tästä tuoreemmasta kyselystä tämmöisiä väliaikatuloksia. Hetkinen, kun se on tuolta kääntymään. Eli tosiaan tällä kyselyllä kartoitetaan kokemuksia, näkemyksiä ja myös kysymyksiä merenrantojen laiduntamiseen liittyen. Ja tämä kysely on suunnattu rannikkoasukkaille, mökkiläisille, erilaisille elinkeinoharjoittajille, virkistyskäyttäjille ja laajemminkin niin kuin rannikkoluonnon kanssa tekemisissä oleville tahoille. Ja tämän kyselyn tuloksia ja sitten näihin esitettyihin kysymyksiin vastauksia tullaan julkaisemaan sitten hankkeen verkkosivuilla. Ja tavoitteena on tämän kyselynkin avulla kehittää rantalaiduntamista entistä kestävämpää suuntaan. Ja tämä on suurin piirtein nyt vuoden voimassa tämä kysely, eli tuonne ensi vuoden lokakuun loppuun asti. Eli nyt sitten kuulumisia ihan vaan niin kuin tästä kyselyn alkuvaiheesta, ja kysely on käynnistynyt tosi mukavasti liikkeelle. Meillä kyselyssä on muutama kysymys. Tämä on tämmöinen lyhyt napakka kysely, ja tosiaan nyt ihmiset on aktiivisesti osallistunut, eli tällä hetkellä on 184 vastausta tullut. Ja tässä meillä tämmöinen pääkysymys heti siinä kyselyn alussa on, että mitä mieltä olet merenrantojen laiduntamisesta. Ja tässä vaihtoehtona on hyvä asia, osin hyvä, osin huono asia, en osaa sanoa. Ja tuolta näette, että miten niin kuin kaikkien vastaajien vastaukset on niin kuin tällä hetkellä vastanneiden joukossa jakautuneet. Eli 60% pitää rantalaiduntamista hyvänä asiana. Noin neljännes näkee, että siinä on hyviä puolia ja on huonoja puolia, ja sitten tuommoinen 16% pitää rantalaiduntamista huonona asiana, ja sitten siellä on muutama prosentti, jotka ei osaa ottaa kantaa asiaan. Ja sitten ketkä sitten tähän kyselyyn ovat vastanneet, niin meillä pakollisena kysymyksenä oli myös vastaajan taustuttava kysymys, ja siinä tämmöisiä ennakkoon räätälöityjä vastausvaihtoehtoja, niin tästä näkee nyt, että semmoinen lähemmäs 60% on, ja se huomio vielä tästä, että tähän kysymykseen on voinut valita sitten useamman vaihtoehdon, koska rannikolla asuva voi olla myös mökkiläinen tai luontoharrastaja tai ammattikalastaja, eli tässä on päällekkäisyyttä sitten näiden taustojen osalta, mutta 60% asuu rannikolla, vajaa kolmannes on mökkiläisiä vastaajista tai ilmoittanut taustakseen, että on mökkiasukas rannikolla. Sitten tätä isompia ryhmiä on tämmöiset lintu- tai muut luontoharrastajat 30%, ja sitten neljänneksi iso ryhmä
tai minkä taustan on itselleen ilmoittanut, on metsästäjä. Ja sitten tuolla on tuommoinen viimeisenä kohtana tämmöinen muu tausta, tai voi tarkentaa tuota aikaisempaa yllä olevaa valintaansa, niin täältä löytyy tämmöisiä kuin vesialueen osakaskuntien edustajia, kalastusalueen edustajaa, biologia, maatalousyrittäjää, agrologia, eläinlääkäriä, ympäristösuojelun viranomaista ja muita, mitä en kaikkia tuohon listannut, mutta tuohon nyt nostin noita, missä oli pari vaikkapa noiden eri lueteltujen taustojen vastaajia. Ja sitten miten tämä, vaikka hanke toimiikin Pohjois-Pohjanmaalla, niin tämä kysely on avoin ihan mistä tahansa päin Suomea vastaajalle, ja tässä on nyt sitten tätä että mihin nämä vastaukset kohdentuu, niin mihin rannikkomaakuntaan, tässä on nyt rannikkomaakunnat listattu, niin valtaosa vastauksista kohdentuu luonnollisesti tänne Pohjois-Pohjanmaalle, mihin me tähän mennessä ollaan niin kuin eniten markkinoitu tätä kyselyä, eli 76% vastauksista käsittelee nimenomaan sitten Pohjois-Pohjanmaata. Sitten siellä on Uusimaa, Varsinais-Suomi, molemmissa 8% tavallaan niistä mielipiteistä kohdentuu sinne Uudellemaalle tai Varsinais-Suomeen, ja muut rannikkomaakunnat sitten pienemmillä prosenttiosuuksilla. Ja sitten jos tarkastellaan noita vastaajia vähän niin kuin mitä taustaryhmää on kertonut edustavansa, niin tässä on nyt niin kuin ne runsaimmin tässä kyselyssä edustetut taustaryhmät, eli asukkaat, luontoharrastajat, mökkiläiset, metsästäjät, niin aika samantyyppinen on tämä, mitä mieltä olet merenrantojen laiduntamisesta, vastausten jakauma näiden eri vastausvaihtoehtojen suhteen, eli eniten on ääniä saanut niin sanotusti tuo, että rantalaiduntaminen on hyvä asia, vaihtoehto. Sitten tämä osin hyvä, osin huono asia on siellä kakkosena, ja sitten huonona rantalaiduntamista pitää sitten tämmöinen pienempi osa vastaajista. Ja toki tässä nyt, jos vielä vilautan edellistä kalvoa, mikä kertoo, että minkälaiset ihmiset tähän kyselyyn ovat vastanneet, niin täällä esimerkiksi nyt sitten jotkut näistä taustaryhmistä on vielä aika heikosti tässä meidän kyselyssä edustettuna. Eli täytyy muistaa, että nämä kyselyn vastaukset on nyt niin kuin tämmöisiä, todellakin niin kuin otsikkokin kertoo, väliaikatuloksia. Että sitten riippuu, että miten me saadaan ihmisiä vielä aktivoitua vastaamaan tähän kyselyyn, ja nämä vastausten jakauma näiden mielipiteidenkin suhteen voi muuttua vielä tässä kyselyn aikana. Ja minkälaisia perusteluita ihmiset sitten on antaneet tälle, että onko rantalaiduntaminen hyvä vai huono asia vastaukselle, niin siellä ensinnäkin näitä perusteluita oli 172 vastauksessa, ja tähän on nyt sitten poiminut, että mitkä asiat siellä eniten nousi esiin. Eli hyvä rantalaiduntaminen on hyvä asia. Siellä perusteluissa nousi hyvin vahvasti esille nämä maisemalliset hyödyt, erityisesti tuo maisema-avoimuuden lisääntyminen 86 vastauksessa viitattiin tähän. Jos sitten katsotaan, että näitä paljonko vastauksia perusteluita mihinkin asiaan tuli, niin sitten siellä toisena nousee, että kyllähän niin kuin tämä rantalaiduntaminen herättää sitä keskustelua, ja siinä nähdään niitä uhkia sinne vedenlaadun hygieniaa ja myös rehevöitymistä, rantalaiduntamisen epäillään rehevöittämään vesistöjä, niin siellä on sitten 58 valinnut tai niin kuin kertonut tällaista näkemystä tuolla perustelussaan.
Mutta sitten siellä kolmantena tällä hetkellä vahvimpana näkyy nämä positiiviset luontovaikutukset. Eli nähdään, että sitä rantalaiduntamisesta on todella hyötyä linnustolle, kasvillisuudelle, luonnon monimuotoisuudelle ja myös niin kuin elinympäristöille. Perusteluissa näkyy myös tämä muun käytön, että rantalaiduntaminen rajoittaa sitä muuta rantojen käyttöä, eli sitä liikkumista ylipäätänsä rannoilla, uimakäyttöä, myös metsästystä. Metsästystä sitten niin kuin huonona puolena näissä perusteluissa. Ja sitten täältä nousee tällaisia asioita, että tämä laiduneläinten näkyminen siellä maisemassa, niin niitä on, eläimiä on mukava katella ja tuovat iloa sitten ihmisille. Ja sitten täällä on huonoina asioina nähdään, että maakasvillisuus maaperä muuttuu epätasaiseksi kulkea ja nousee muutamissa vajaa 10 vastausta sitten. On nostanut nuo hajuhaitat esille, mutta tällä hetkellä niin kuin vahvasti siellä näkyy nuo maisemalliset hyödyt, positiiviset luontovaikutukset, mutta että yhtä lailla sitten nousee tuo huoli esille ja myös niin kuin rannan asukkaiden sitten omat havainnot sieltä näistä veden laatua heikentävistä asioista ja huoli näistä asioista. Sitten tässä kyselyssä kysyttiin myös kehittämisehdotuksia rantalaiduntamiseen. Tähän on saatu yhteensä 123 vastausta ja tähän nyt poimittu näitä eniten esille nousseita asioita taas. Eli siellä monessa vastauksessa toivotaan, että tätä tavalla tai toisella laiduneläinten pääsyä rajoitettaisiin rannoille, vesialueille juurikin johtuen näistä mahdollisista haitallisista vesistövaikutuksista. Toiseksi eniten siellä vastauksessa nousee sitten myös taas toisenlainen vastakkainen näkökulma, että toivotaan sitä rantalaiduntamissa ja rantalaiduntamista lisää, ja niissä vastauksissa nousee myös esille, että ehdotuksia jollekin tietyille rannikkoalueille tässä Pohjois-Pohjanmaan rannikolla, että minne sitä rantalaidunnusta haluttaisiin lisää, että juurikin avoimuuden lisäämiseksi ja sitten myös niin kuin kasvien, lintujen, lajiston niin kuin elinympäristöjen tilan parantamiseksi. Myös virkistyskäyttöä toivotaan otettavan paremmin huomioon sillä tavalla, että laitumia ei sijoitettaisi sitten liian lähelle virkistyskohteita tai virkistyskohteille ja myös tämmöisen kulkemisen helpottamista erilaisia ratkaisuja esimerkiksi porttien tai pitkospuiden avulla. Semmoisia sieltä nousi esille. Ja monessa vastauksessa sitten viitattiin viestinnän lisäämisen tarpeeseen eri näkökulmista. Eli toivotaan niin kuin tietoa laidunnuksen hyödyistä esimerkiksi maasto-opasteiden kautta. Ja myös vahvasti sieltä nousee tämä, että lisää tutkimustietoa näistä vesistövaikutuksista, mitä nyt tässä hankkeessakin ollaan tekemässä sekä hankkeen omien tutkimusten ja myös niin kuin tiedon kokoamisen kautta. Ja sitten tämmöisiä yksittäisiä toiveita siellä, että toivotaan, että viljelijöiden yhteystietoja näkyisi niin kuin enemmän tuolla rantalaidunteen yhteydessä tämmöisten mahdollisten ongelmatilanteiden varalta, että jos on tarve ottaa siihen viljelijää yhteyttä tai laiduntajaa yhteyttä ja myös toivotaan ohjeistusta laidunalueella liikkumiseen. Ja kymmenkunta vastausta sitten niin kuin vastaajaa toivoo, että lampaat oli siinä eniten niin kuin näissä vastauksissa esillä, että niitä toivottaisiin ehkä niin kuin enempi, että olisi nautojen tilalla. Että lammas nyt on tietenkin ymmärrettävä, että kun se on pienempi ja sillä tavalla ei niin pelottava kun se nauta siellä laitumella, niin se näkyy jonkin verran näissä vastauksissa. Mutta tässä nyt tosiaan vielä lopuksi oli mahdollisuus siinä kyselyssä kysyä rantalaiduntamisesta,
Ja näitä kysymyksiä tuli yhteensä 82 vastauksen kautta. Ja eniten siellä nousi esille niin kuin kysymykset ja huolet liittyen tuohon laiduntamisen vaikutuksiin veden laatuun. Ja myös eläinten hyvinvointi puhututti. Tässä varmaan on osin myös viljelijöitä ollut vastaajina, mikä näkyy ehkä tuossa niin kuin tässä petoasian nousemisessa, mutta että kyllä myös niin kuin tavallaan vastauksista pystyy lukemaan, että myös niin kuin ulkopuolisia niin kuin nämä petovaara niin kuin mietityttää, eli että miten niitä karjaa pystytään sitten pedolta ja myös niin kuin tämmöisiltä ulkopuolisilta ihmisiltä, ulkoilijoilta, koiraulkoiluttajilta, koirien aiheuttamilta häiriöiltä suojaamaan. Ja myös sitten moni vastaaja pohti sitä, että miten varmistetaan, että eläimillä on riittävästi hyvälaatuista ravintoa ja juomavettä, ja saako ne eläimet suojaa säitä, tämmöisiä syöpäläisiä, sääskiä, parmoja ynnä muita vastaan, ja valvotaanko niitä riittävästi ja otetaanko riittävän ajoissa pois laitumelta. Mutta tuosta Marko Pietilänkin esityksestä tänään kävi kyllä hyvin ilmi, miten hyvin niin kuin nämä asiat siellä huomioidaan tällä hetkellä. Että näitä kysymyksiä tullaan tosiaan sitten ja vastauksia niihin kokoamaan tuonne Rantalaidu-hankkeen verkkosivuille. Kiitoksia minun puolesta. Tuossa vielä on sitten linkki tuohon sekä tuohon viljelijöille suunnattuun kyselyyn että tähän rantalaiduntamisen yleisökyselyyn tuossa oikealla alhaalla. Kiitoksia. Joo. Kiitokset vaan Marikalle. Mäpäs ihan pikaisesti näytän muutamalla dialla, että minkälaisia vastauksia ollaan tuosta viljelijäkyselystä, mitä ollaan Rantalaidu-hankkeessa kyselty, niin mitä siitä on saatu. Ja oikeastaan siitä voidaan jatkaa sitten. Noista meillä on tämmöinen pieni ryhmätyöreeni tässä vielä webinaarin niin kuin loppupuolella, niin niihin vähän niihin tiedon tarpeisiin liittyen, että minkälaisiin asioihin sitä tietoa tarvitaan, mutta mäpäs otan tuon oman esityksen ja käyn ihan nopsaan näitä teemoja vähän läpi. Meillä silloin tämän 2021 vuoden alkupuolella avattiin, kun hanke käynnistyi, niin aika nopsaa aukastiin tämmöinen kysely, että saataisiin vähän tietoa, että minkälaisiin asioihin viljelijät tai laiduntajat ja alueiden hoitajat kaipaa lisätietoa, että me pystyttäisiin tarjoamaan sitten tämän hankkeen kautta mahdollisimman paljon semmoisia täsmätietoiskuja. Meillä on tosiaan tässä laaja asiantuntijajoukko taustalla, että on eläinlääkäreitä ja on kotieläinpuolen asiantuntijoita ja meitä maisema-asiantuntijoita ja on biologeja ja monen muista, että paljon sitä asiaa pystytään kyllä jakamaan. ProAgria Oulun puoleltakin tässä on meillä matkassa tänäänkin Suomalan Sanna ja Lehtimäen Sanna, jotka heidän osa-alueena on tämä kestävä ja kannattava eläintuotanto tässä hankkeessa ja sen parissa toki tekevät muutenkin ihan työtä ProAgria Oulussa ja eläinten hyvinvointiasiat on siellä paljon esillä. Mutta tässäpä meillä tosiaan tähän saatiin aika vähän vastauksia ja siksi päätettiinkin jättää auki tämä kysely, että kerätään tätä tietoa ihan tuonne hankkeen päättymiseen saakka, koska sehän ei ole ollenkaan niin sanottu, että se hankkeen päättymiseen loppuu se tiedon tarve meidän kohderyhmällä, että voidaan suunnitella sitten jatkotoimia näiden perusteella. Ja ihan tämmöisiä muutamia poimintoja nostin tähän, että vastanneet on tosiaan kaikki ympäristösopimustiloja, että heillä on merenrannoilla sopimuksia ja niitä tämmöisiä onnistumisiahan siinä kysyttiin ensimmäiseksi, että minkälaisena, mitä on kokenut ja tosiaan se maiseman avartuminen on,
oli monellakin siellä vastauksessa tämmöisenä positiivisena asiana, ja myöskin se lajisto, mikä nyt on meidän esityksissä viljelijäpuolelta tullut myös tänään esille, että siellä on monipuolinen tuo lajisto, ja se motivoi myöskin hoitamaan alueita, ja eläinten hyvinvointi, että se niin kuin koetaan, että eläimet siellä nauttii olosta siellä laitumella. Sitten ongelmia, toki nämä säidevaihtelut ja meriveden korkeus, joka varmaan tässä ilmastonmuutostilanteessa ei ollenkaan helpota, että meillä varmaan siihen erilaisia vaihtoehtoja täytyy miettiä. Ja sitten näitä kustannuksia, että miten niiden kanssa pärjätään, että ne ensimmäiset vuodet on tietysti, vaatii sitä paljon sitä resurssia, rahallista ja myöskin monenlaista muuta resurssia osaamiseen ja kaikkeen liittyvää. Sitten tuli esille nämä vuokra-asiat, että nämä on alueista on tehtävä näitä vuokrasopimuksia pitkälle ajalle. Ne saattaa aiheuttaa päänvaivaa tai on vähän ongelmallisia välistä. Ja sitten tämä, mikä ehkä tuli tuossa Marika esittelemässä tuloksissa, että myöskin nämä ristiriidat ranta-alueiden muiden käyttäjien kanssa, että siihen niin kuin tarvitaan vähän apuja ja varmaan niitä malleja tässä hankkeessa nyt sitten mietitään. Ja tässä niin kuin voisi peilata nyt tuohon meidän, kohtako tuon ryhmätyön tuosta annan, että minkälaisia niin kuin tietoa siellä tarvitaan rantalaidun alueella, olipa sitten viljelijä tai asiantuntija tai se päätöksentekijä viranomainen, niin sen tuon eläinten hyvinvoinnin osalta sitä rehun riittävyys mietityttää, laidun paineeseen liittyvät asiat ja eläinten tarkkailu laidun kauden aikana. Ja erilaiset hoitopäiväkirjamallit on myöskin toivottuja ja vähän sitä laidunalueen rajausta, että millä tavalla sitä sitten ehkä sen koko hoitosopimuskauden aikana voidaan katsoa. Ja virkistyskäytön sovittaminen siellä mietitytti, raivaukset, onko mahdollisia nämä lepovuodet ja erilaiset rahoitusmallit, mitä tänäänkin tässä toki on tullut esille, ja niissä saattaa tietysti olla sitä, että tarvitaan vähän apua, että miten tämä nyt tähän mun kohteelle justi soveltuu. Ja sopimuslaiduntamiseen liittyvät käytännöt, päällekkäiset tuet, ne on semmoisia, mihin kaivataan lisää tietoa ja ehkä niitä käytännön esimerkkejäkin. Ja tämmöiset pienryhmät, luonnonlaidunlihan tuotteistaminen kiinnostaa ja vaikutukset maisema ja lumo, että saataisiin vähän avattua ehkä niitä vaikutuksia, että mikä se vaikuttavuus tällä toiminnalla on, ja sitähän meillä tässä meidän rantalaidun hankkeessakin niin kuin pyritään nostamaan niitä asioita esille. Ja sitten on sopimuskäytäntöihin liittyviä teemoja, ihan tämmöisiä sopimuskauden aikaiset muutokset, miten niiden kanssa toimitaan, hoidon raportointi, sopimuksen läpikäyminen viranomaisten kanssa, että muistettaisiin aina, että mihin sitä sitoudutaan 5 vuodeksi, niin se on varmaan semmoinen tärkeä asia. Ja ihan tämmöinen positiivinen asia, että lisää alueita halutaan hoidon piiriin, ranta-alueita, mutta sitten muitakin kohteita. Ja se on tietenkin hyvä asia, kun aina itseään mietitään nuo sisämaan pienemmät kohteet, että miten niillekin saataisiin hoitajia ja sitä luonnon monimuotoisuutta lisää, niin hyvä asia. Ja se, että miten niistä kohteista sitten saa sitä tietoa, että nyt sitä on tietenkin monesti ELY-keskuksen suuntaan otetaan sitä puhelua tai kysymystä, että onko kohteita vapautumassa tai onko uusia kohteita. Maanomistajat saattaa olla suoraan sitten yhteyksissä karjaomistajia, että halutaan kohteita hoitaa. Mutta oikeastaan tuohon vielä muutamia asioita. Tuo laidun pankki esimerkiksi on semmoinen, mikä on nyt uudistunut, ja siellä kannattaa käydä katsomassa, että siellä on ne sopimusmallit hyviä, ja ne on hyvinkin suosittuja, mitä siellä laidun pankissa on käyty katsomassa. Valtakunnallisesti arvokkaat maisema-alueethan on nyt tunnistettu ja ne on tuolla valtioneuvoston sivulla on tiedote ja sieltä löytyy myöskin rajattuna, että missä ne on ne meidän arvokkaat maisema-alueet. Ja siellä monesti on niitä laidunnettuja perinnebiotooppeja, että aina kannattaa muistaa, kun omaa työtä viljelijät markkinoi, että se maisema-alue on yksi sellainen arvo, mitä myöskin hoidetaan sillä laiduntamisella.
Ja kosteikko webinaarista vielä, meillä on ympäristöviisas viljelijähankkeessa nyt torstaina, niin sinnekin vielä ehtii ilmoittautua. Mutta tässä nämä oikeastaan se tuohon ihan tämmöiseen niin kuin ryhmätyön alustukseksi, ja meillä oli kahvitauko, että voi vaikka 5 minuutin mittaisen tauon pitää. Mä näytän tuon, että minkälaista tuossa meillä ryhmätyöasioissa on tarkoitus käydä läpi. Mulla on siellä kysyttynä henkilöitä, jotka on meidän ryhmätöiden vetäjiä. Tämä ei taida, näkyykö tämä nyt? Ei tainnut näkyä. Pieni hetki, nyt se näkyy. Eli ihan tämmöinen kevyt ryhmätyö, noin 5 hengen ryhmissä varmaankin keskustelette ja voi keskittyä näistä kysymyksistä johonkin tai sitten käydä nämä kaikki jollakin tavalla läpi. Ja mä oon pyytänyt Lehtimäen Sannan, Paula Nykäsen, Sanna Suomelan, Riina Rahkila ja Erika Lundströmin vähän niin kuin sihteeriksi ja sen keskustelun johdattajaksi nyt näiden ryhmätöiden osalta. Ja meillä on semmoinen 15 minuuttia aikaa, että jos kahvilla tai huoltotauolla käyttää, niin 2:05, jos palaatte tänne tietokoneen äärelle, niin sitten teidän olisi pitänyt siirtyä sinne ryhmätyötilaan, jos kaikki menee niin kuin hyvin, miten olen ajatellut. Ja mä sitten palautan teidät noin 15-20 minuutin päästä takaisin tähän meidän seminaaritilaan ja käydään ihan nopsaa läpi, että minkälaisia ajatuksia siellä on herännyt, ja sitten otetaan loppusanat tuommoisen ABC-webinaarisarjan, rantalaidunnitamisen ABC-webinaarisarjan osalta. Kerron teille vähän, mitä on tuossa alkukeväälle ensi vuoden puolella tulossa. Mutta nyt voi lähteä tauolla käymään, ja toivottavasti palaatte takaisin tänne vielä tietokoneen äärelle, ja pieni tämmöinen verkostoituminen ryhmätyön parissa.